Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And good evening from the Temple of Silence. Ja hyvät illat täältä hiljaisuuden temppelistä. We are welcoming you all into our broadcast. This is the full moon broadcast of Libra. Ja toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi vaan täyden kuun mietiskelyyn. Hopefully you were able to be with Michael on Friday evening here in Finland or in Europe. Toivottavasti teillä oli mahdollisuus olla Michaelin vetämässä valmistavassa webinaarissa perjantai-iltana. Then you went through all possible details related to Libra. Ja silloin kävitte läpi kaikkea mahdollista yksityiskohtaa vaasta. Then you were talking also about these keywords. Puhuitte myös näistä avainsanoista. I choose the way which leads between the two great lines of force. Minä valitsen tien, joka johtaa kahden suuren voimien linjan väliin. So we will ponder upon all of that which is related to Libra, and the full moon moment is going to be 9:08 p.m. GMT. So Michael was just pointing out that it is still 49. Okay, there is a mistake, 9:07 and 48 seconds. Eli tuossa on pikkuinen virhe, eli se on 7 minuuttia yli puolen yön ja 49 sekuntia yli. So we will point this out. We have silence, and then we have also the bell, which we are sounding. But the problem is always about that when the signal is traveling through the space, depending on how fast line you are on, on that is depending then about the reaching signal. It can be even half a minute later at your place, or then just few seconds and it is there. So also have your own watch there available, and keep your mind in that you will recognize what is the correct moment. On hyvä pitää omaa kelloa käsillä, sillä tuo signaali riippuu kaikkien nopeudesta, yhteyksien nopeuksista, miten pian se saavuttaa teidät. Se voi olla muutamassa sekunnissa, taikka sitten jopa puolen minuutin viiveellä, eli on hyvä katsoa omaa kelloa sitten kaiken varalta. So when we talk about Libra, let us just look about the rulers. Venus is the exoteric ruler. Katsomme näitä hallitsijaplaneettoja. Venus on vaassa. Eksoterinen hallitsija. Esoterically it is Uranus, mutta esoterisesti taasen Uranus. And Saturn is the highest ruler. Ja Saturnus on kaikista korkein hallitsija. In one sense you could think about Libra being a feminine sign because basically the ray number 3, third ray, is pouring through Libra. Toisella tapaa sanottuna voitte ajatella, että Venus tai vaaka on feminiininen merkki, koska kolmas säde kulkee sen läpi. And in that sense we can very much think about the kundalini energies. Ja siksi voimme ajatella kundalini-energioita.
So when Saturn is the ruler in this sign, it is telling about the relationship to this stupendous creative hierarchy, which is one of the three major groups of builders. Saturnus liittää meidät tuohon mahtavaan luovaan hierarkiaan, josta kolmesta pääasiallisesta rakentajasta muodostuu tuo hierarkia, forming part of the third aspect of divinity, joka muodostaa kolmannen aspektin jumalallisuudesta. Their goal is the giving of form to the sons of mind. Näiden olentojen päämääränä on tehdä muoto mielen pojille. And thereby, this is a very important thing, and thereby offering opportunity for sacrifice and service. Ja siten antaa mahdollisuus palvelemiseen ja uhrautumiseen. And that's why it is very much related to the earth service. Ja juuri siksi se liittyy ja liittää meidät hyvin vahvasti planeetan palvelemiseen. We will talk about that a little bit later, so keep that in your mind. So this sign is consequently closely connected with the third aspect of the Godhead. Ja tämä liittää tämä merkki meidät hyvin voimallisesti jumalallisuuden kolmanteen aspektiin. Hence it is governing sign and a major conditioning factor where law, sex and money are concerned. Ja siksi se on yksi hallitsevista merkeistä ja pääasiallisin säilyttävä tekijä, kun puhutaan laista, seksistä ja rahasta. And DK asks us ponder on that. Ja mestari DK pyytää meitä pohdiskelemaan tätä. And we know that how strongly all of these three are related to human living. Ja tiedämme, kuinka voimallisesti nämä kaikki liittyvät ihmisen eloon. And we can also ponder, I choose the way, which leads between the two great lines of force. Minä valitsen tien, joka johtaa kahden suuren voimien linjan väliin. And all of this law, sex and money are those which are testing us. Ja niinpä laki, seksi ja rahaa testaavat meitä. How do we find this way? The golden middle path, kuinka löydämme tuon kultaisen keskitien. And ponder on that, what these three means in your life. Pohdiskele hetken aikaa, mitä nämä kolme merkitsevät elämässäsi. Law, sex and money. Laki, seksi ja rahaa.
The Libra, and in Libra we try to find the balancing of desire. Vaassa pyrimme löytämään halun tasapainottamisen. The opposite objective to desire is the scales or balances. Halun vastakkainen tavoite on vaaka tai tasapainotila. In Libra we find the light which is said that moves to rest. What does this mean? Vaassa löydämme valon, joka liikkuu kohti tasapainoa tai lepoa. Mitä se oikein tarkoittaa? This is the light that oscillates until a point of balance is achieved. Tämä on se valo, joka värähtelee tai aaltoilee, kunnes tasapainon piste on saavutettu. It is the light which distinguished by a moving up and down. Tämä valo tunnistetaan sen liikkumisesta ylös ja alas. There is therefore the individual experience in Libra of the balanced life wherein experiment is made. Sen vuoksi Vaassa on kokemus henkilökohtaisesta tasapainoisesta elämästä, jossa tehdään kokeiluja. And this light, this inner light, is all the time forcing us to move towards this very, very tiny point of balance or silence. Rest. We can say that this is a point of rest. Ja sen tähden tuo valo liikuttaa meitä eteenpäin, että löydämme tuon tasapainopisteen. And the consequent tipping of the scales in one direction or another until either desire or spiritual aspiration weighs the balances down sufficiently. Ja siitä seuraa vaan kallistuminen suuntaan tai toiseen, kunnes joko halu tai henkinen aspiraatio painaa tasapainoa alas riittävästi. That's why it is said that this light is moving up and down. Ja juuri siksi sanotaan, että tuo valo liikkuu ylös ja alas. So as to indicate the way that the man must go at the time. Siten osoittaen tie, jota ihmisen täytyy kulkea siihen aikaan. So let us contemplate this. The light that moves to rest. Me pohdiskelemme nyt valoa, joka liikkuu kohti lepoa. What does this mean in our lives? Mitä tuo tarkoittaa meidän elämässämme?
Now we have the image by Jofra, which is, I'm thinking, rather common or known for us. Tässä on Jofran tekemä kuva, joka luulen, että on hyvin tuttu meille. It is so full of symbolism. Se on todellakin aivan täynnä symboliikkaa. And we cannot go through everything, emme voi kaikkea käydä läpi. But this is telling for us more about the occult side, the esoteric side of Libra. Tämä kertoo esoteerisesta vaan taustasta. It is very interesting to realize, if you think about this in quality-wise, Venus and Uranus, you can see the great difference. The energy of Uranus is very magical and very electric. Uranuksen energia on hyvin maagista ja sähköistä. And that's why when we think about Libra in exoteric sense, it is a sign that you often read how it is relaxed and not very many things is happening in Libran life. It's rather easy. Kun luette tavallista astrologiaa, niin vaakaa kuvataan hyvin rennoksi ja ei kovin hankalaksi elämäksi. But when we talk about disciples, then really things starts to happen. Mutta kun puhumme oppilaista, niin todellakin paljon alkaa tapahtua. As we were talking about this light which is pushing us forward towards the rest, which means that then all of that which is below and all of that what is above, they are resting in the point. Kun me puhumme tuosta valosta, joka puskee meitä eteenpäin kohtaan, missä on lepo, eli se, mikä on alla ja mikä on yllä, on täydellisesti kohtaavat tasapainossa. It is the point of the heavenly marriage. Se on myöskin taivaallisen avioliiton kohta. Not easy to reach at all, eikä todellakaan helppoa saavuttaa. So you can think about there, we see the illustration, Egyptian mythology, näemme egyptiläistä mytologiaa tässä. What is important for us to realize that you see on the chessboard these two great sphinx giving oaths. Näette tuossa shakkilaudalla, kuinka nämä sphinxit antavat valan. You see that their right hands are above the altar, which is in the form of a cube. Näette tuossa tuon kuution, jonka päälle, alttari, jonka päällä nämä sphinxit antavat valan. And above that you see the rose. You can think that this rose is related to Venus as well, but under the rose we give the oath. Mutta ruusun
alla me annamme tuon valan. Näette, kuinka tuo ruusu on tuossa yläpuolella. You see also Thoth and Hathor, these feminine and masculine figures. Näette Thothin ja Hathorin, jotka ilmentävät maskuliinista ja feminiinistä energiaa. And again indicating the heavenly marriage. Ja tuossa tuo taivaallinen avioliitto on voimassa, and this oath can be related to that. When the personality can give oath, then this marriage is really near. When we are able to keep our oaths, personality betrays, but the soul will never betray. Persoonallisuus pettää, mutta sielu ei koskaan, eli vasta sieluyhteydessä me voimme antaa todelliset valat, jotka sitten pitävät. We see there also this sacred fire. You can think about sacred prana, the golden substance which can be then related to money as well. Tuossa näemme tuon kultaisen substanssin, jota voimme ajatella, että se on pranaa, joka sitten muuntuu käytännön tasolla rahaksi. We see Libra and the scales, which indicates the law, the heavenly law, pointing out even beyond to the cosmic realms and the laws above. Tuolla näemme tuon sormen, joka osoittaa kosmisiin ulottuvuuksiin, kosmisiin lakeihin. And then, in one sense, the sexual image about these two streams which are forming the yin and yang symbol. Ja sitten voimme nähdä tuon myöskin symbolisesti seksuaalisuuteen liittyvän yin and yang symbolin. We have the matrimony between the sun and the moon above. Näemme tuon jumalallisen liiton, auringon ja kuun liiton. Well, there would be so much to be said that I think, well, the one thing is about the sign of air with what Libra represents. Ja tuossa näemme myös tuon ilman elementin, jota vaaka ilmentää. The most difficult element for human beings. Kaikista vaikein elementti ihmisolennoille. It is relating us to the atmic plane, to the mentality, the divine mentality. Se liittää meidät atmiseen tasoon, jumalalliseen mentaalisuuteen. And we are on the way of, in the next cycle, we will conquer the Buddhic plane, which is the first air element for us. The real first element for us. Meidän päämäärämme on buddhinen taso, joka on ensimmäinen ilmantaso. And there we see this, the weighing of the heart. It is very interestingly related to that, how we are able to control the word, and that's why we have taught there. Tuo liittää meidät todella paljon siihen, kuinka me käytämme sanojamme, ja sen tähden me näemme Thothin tuolla vaan oikealla puolella, suoraan katsottuna vasemmalla puolella. And that is about the heart, weighing the heart. The heart is weighed against the feather of truth. Ja tuo vaassa puntarissa sydän punnitaan totuuden sulkaa vastaan. Very deep issues for us. Hyvin syvät tekijät, joita meidän tulee pohdiskella. So let us now think about this truth. Pohdiskelkaamme nyt tuota totuutta.
It is told that in the far distant ancient times, beyond the time actually, Virgo ruled Libra or the scales. Ennen aikojen laskua sanotaan, että neitsyt ylläpiti tuota puntaria. If you think about the symbol of maat, I don't have it here, I'm sorry. Jos ajattelette maatin symbolia, which is the very similar like Isis, the arms have wings, olento, jolla on käsivarsissa siivekkeet, and she is sitting the way that her wings are totally horizontally straight. Ja hän istuu siten, että nämä siivet ovat horisontaalisesti suorat, indicating again the balance and indicating the air sign and indicating the truth, the point in the middle. Ja tuo ilmentää meille keskusta, missä seisomme, ja tuota suurta kohtaa totuudessa. So when the truth is standing, the air is unmovable. Kun totuus seisoo, ilma ei liiku. And to keep air in the point of unmovable point, you know that it is difficult. Ylläpitää ilmaa siinä kohdassa, että se ei liiku minnekään, on erittäin vaikeaa. But the truth is keeping that in that point. Mutta totuus pitää ilman tuossa kohdassa. So these scales were belonging to Virgo, the scales of justice. Nuo puntarit, oikeudenmukaisuuden puntarit kuuluvat aikoinaan neitsyelle. So let us think about these scales of justice, scales of truth. Ajatelkaamme nyt totuuden puntareita ja oikeudenmukaisuuden puntareita. To Virgo is related the goddess Astrea. She was the angel who was helping humanity. Astrea liittyy neitsyjen tarinaan. Hän oli enkeli, joka rakasti ihmiskuntaa. But humanity was not truthful. Mutta ihmiskunta ei ollut totuudenmukainen, and thus she had to leave her post to the heavenly worlds, ja niin hänen täytyi lähteä taivaallisiin maailmoihin. But she was leaving behind a tool of precision for humanity to evolve, mutta hän jätti tarkkuuden käyttövälineen ihmiskunnalle mennä eteenpäin. She was leaving the scales. Hän jätti puntarit.
So for us, it is very important to imagine of this, the scales of truth. Meille todellakin on erittäin tärkeää kuvitella nuo totuuden puntarit. Every time, every year, when we have the Libra time, jokainen vuosi, kun meillä on vaan aika, we can think about that the Lady of Justice is weighing our hearts. Voimme ajatella, että tuo oikeudenmukaisuuden Jumalatar punnitsee meitä. Every year the soul within us is looking us, which way we are going. Joka vuosi sielu katsoo meitä, mihinkä suuntaan me olemme menossa. That's why we have the Goddess of Justice, who is the spirit of moral order and fair judgment. Tuo Jumalatar, joka on moraalisen oikeuden, järjestyksen henki ja reilun oikeudenmukaisuuden tai tuomion kuningatar. Who is also the symbol of the soul, joka on myös sielun symboli. She is weighing us, ja hän puntaroi meidät. She has the bind folder around the eyes, so she cannot be chased upon her point of seeing. Ja hänellä on tuo liina silmillään, häntä ei voi suistaa pois hänen näkemisestään. But the same way is also the symbol of Archangel Michael. Ja samalla tavoin arkkienkeli Mikael on tuossa symbolissa, samalla symbolilla. He has also the scales on his right hand. His name is Michael, who is like God. Hänen nimensä on Michael, hän joka on Jumalan kaltainen. Madame Blavatsky called Archangel Michael the planet Saturn. Madame Blavatsky kutsui arkkienkeli Mikaelia Saturnusplaneetaksi. So let us now think about this highest ruler. Pohdiskelkaamme nyt tuota korkeampaa hallitsijaa, Archangel Michael. At the same time, when we think about the Goddess of Justice, we think about Archangel Michael, the Saturn, which is working through Libra. Samalla kun ajattelemme totuuden Jumalatarta, oikeudenmukaisuuden Jumalatarta, me ajattelemme arkkienkeli Mikaelia, Saturnusta, tätä korkeinta hallitsijaa. In the third ray, the ray of word and letter, law, me ajattelemme myös sanaa, kirjainta ja lakia. So you can think as well that the whole humanity is weighed against God, against Saturn or the one who is like God. Me voimme ajatella, että koko ihmiskunta on nyt puntarissa ja meitä punnitaan Jumalaa vastaan, taikka häntä, joka on Jumalan kaltainen, häntä vastaan.
I think it is very beneficial for all of us to imagine to be on the scales. Luulen, että on hyvin hyödyllistä kuvitella olevansa puntarissa. And how well we are managing to bring forth this spiritual idea what has been sent forth in Aries. Ja katsoa, kuinka hyvin olemme saattaneet sen henkisen idean voimaan, joka lähti liikkeelle Oinaassa. We still have a time in Libra. Meillä on silti aikaa Vaassa. But look how many decisions, very crucial decisions are now made again in humanity. Mutta katso kuinka monta juurelle vievää päätöstä meidän on tehtävä ihmiskunnassa. I'm just thinking about that, what DK said, that the destiny of humanity, and now we have to look these words, destiny of humanity. Meidän täytyy ajatella näitä sanoja, ihmiskunnan kohtalo. Is laying on 3 countries, the United States, the Great Britain and Russia. Ihmiskunnan koko kohtalo liittyy Yhdysvaltojen, Ison-Britannian ja Venäjän käsillä. And all of these countries are acting at the moment, either straight in public or behind the scenes, joko suoraan julkisuudessa taikka julkisesta piilossa. And all of these things which are on the scales at the moment are really leading to the future of humanity, which way humanity is going forward. Ja kaikki nämä päätökset liittyvät ihmiskunnan tulevaisuuteen, mihinkä ihmiskunta on nyt menossa. That's why let us use this time of Libra very well. Sen tähden ylläpitäkäämme tätä aikaa Vaassa erittäin tärkeästi yllä. Let us be very aware what's going on. Olkaamme erittäin tietoisia, mitä on menossa. In Libra is also a peculiar test of friendship. Ja Vaasa on myös tuo erittäin ihmeellinen testi, ystävyyden testi. It's not only on the horizontal ways. Se ei ole vain horisontaalisesti. It's also the test in vertical line. Se on myöskin vertikaalisesti. Are we friends or the masters? Olemmeko me mestareiden ystäviä? Am I friend to my soul? Olenko minä sielulleni ystävä? I'm sure that we would say quickly yes, of course. But what does it mean when we are friends? Varmasti sanomme heti, että totta kai, mutta mitä tarkoittaa olla ystävä? DK talked about the friends of Christ. Mestari DK puhui Kristuksen ystävistä. What kind of friend am I? Minkälainen ystävä minä olen? So very often DK was quoting himself as a friend to his disciples. Hyvin usein mestari DK
kutsui itseään ystäväksi oppilailleen. So our friend Master DK has said that he is present every full moon. Mestari DK sanoi, että hän on aina meidän ystävämme ja hän on aina läsnä täyden kuun aikana. So let us now align with him. Virittäytykäämme nyt häneen and really realize his presence ja tunnista hänen läsnäolonsa. He told that he is in his room on Himalayas. Hän kertoi, että hän on huoneessaan Himalajalla. And he is sitting on wooden chair. Ja hän istuu puisella tuolilla. Let us also align horizontally with our friends, our co-workers of light. Ja virittäytykäämme myös horisontaalisesti ystäviimme, valotyöntekijöihin. Find the quality of friendship. Löydä ystävyyden laatu. And let this quality pour through us when we organize ourselves to be at present, to be used. Kun järjestämme itsemme, että olemme läsnä niin, että meitä voidaan käyttää. And we salute our friends within. Tervehdimme ystäviämme sisäisyydessä. And salute Master DK. Tervehdi Mestari DK:ta. Salute your master in your heart. Tervehdi mestariasi sydämessäsi. And all of those who are walking before you on that line and behind you. Ja tervehdi kaikkia niitä, jotka kulkevat edelläsi ja takanasi. We salute the 7 Johans of the race. Tervehdimme nyt 7 säteiden Johania. And the 7 heads of the ashrams. 7 ashramin päätä. See the ashrams as great centers of energy. Näe ashramit suurina energiakeskuksina. As a sphere of radiant magnetic light, säteilevinä magneettisena valonsfääreinä. All of them receiving light via the Christ, jotka kaikki saavat vastaanottaa valoa Kristuksen kautta. At a focused point of tension and as an expression of our group love, we salute. Keskittäytyen sisäiseen ja ryhmärakkautemme ilmaisuna me tervehdimme. At the center of the first ray ashramic sphere, ensimmäisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa, Master Moria.
Emanating the red light of will and power, vuodattaen tahdon ja voiman punaista valoa. Master Kutumi, at the center of the secondary ashramic sphere. Mestari Kutumia toisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the indigo light of love, wisdom, vuodattaen rakkausviisauden indikon sinistä valoa. Paul the Venetian, at the center of the third ray ashramic sphere. Paul venetsialaista kolmannen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. Seraphis Bay, at the center of the fourth ray ashramic sphere. Seraphis Baytä neljännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen harmonian konfliktin kautta kullankeltaista valoa. Master Hilarion, at the center of the fifth ray ashramic sphere. Hilarionia viidennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge. Vuodattaen tieteen ja konkreettisen tiedon loistavaa oranssia valoa. Master Jesus at the center of the sixth ray ashramic sphere. Jeesusta kuudennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the holy rose light of idealism and devotion, vuodattaen idealismin ja antaumuksen pyhää roosaa valoa. The unnamed seventh ray Johan, at the center of the seventh ray ashramic sphere. Nimeämätöntä seitsemän säteen Johania seitsemännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant violet light of order and magic, vuodattaen magian ja järjestyksen säteilevän violettia valoa. We salute three great ones. Tervehdimme kolmea suurta ylevää, Bodhisattva, Manu and Mahachohan.
The three Buddhas of activity, kolme aktiivisuuden Buddhaa, Sananda, Sanaka and Sanatana. And we salute Sanat Kumara, our Father, as an emanation of our planetary logos. Sanat Kumara, isämme, planeettalogoksemme emanaatiota. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
Welcome the Prince of Peace. Toivota rauhan prinssi tervetulleeksi. We have now about half an hour, a little bit more to the full moon moment. Meillä on noin puoli tuntia täyden kuun hetkeen. We will look some of these are the three constellations which are behind the decanates of Libra. Me katsomme nyt 3 konstellaatiota, jotka ovat vaan takana. Behind the first decanate we find a cross. Ensimmäisen dekanaatin takaamme löydämme ristin, the crux. And we can think about certain things. Me voimme ajatella muutamia asioita. On the point of crisis in Libra and the present world situation and needed adjustment is the forerunner. Tuossa käännekohdassa vaassa ja nykyisessä maailman tilanteessa me löydämme tarvittavan oikaisun, tai jossa löytyy tarvittava oikaisu. Tässä on myös edelläkävijä. This time the balancing is, however, upon the astral plane, and the desires of men are predominantly in a position of casting the deciding factor. Tänä aikana tasapainottaminen on kuitenkin astraalitasolla ja ihmisten halut pystyvät enimmäkseen luomaan ratkaisevan tekijän. Whereas in the next great cycle it will be the minds of men which will do the deciding. Kun taas seuraavassa syklissä on ihmisten mieli, joka tekee päätöksen. But in the life of disciple, and especially the new group of observers, needs to hold this vision and the decision for the humanity. Mutta erityisesti uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä tulee olla se, jonka tulee pitää päätöstä ja visiota yllä. And that's why to practice the mind. Ja juuri sen tähden harjoituttaa mieltään. Thus it is said that this group is the Ashna center of Sanat Kumara, sillä tätä ryhmää sanotaan Sanat Kumaran Ashna-keskukseksi. This cross is something which we can, in one sense, look into the point of reorientation. Tuota ristiä voimme kutsua kohdaksi, jossa tapahtuu uudelleen järjestäytyminen. Reorientation or the great cycle of repolarization which takes place through the influence of Libra on cardinal cross. Uudelleen orientoituminen tai suuren syklin uudelleen polarisointi, joka tapahtuu vaan vaikutuksen alaisena kardinaaliristillä. And the swing of the bull in mind career, as it is called in the ancient books, ja härän suunnan muuttaminen kesken laukan, kuten sitä nimitetään muinaisissa kirjoissa. This process of reorientation leads to a passage around the wheel. Uudelleen orientoitumisen prosessi johtaa matkaan pyörän ympäri, in which steadily and persistently the inner subjective man comes into outer manifested expression and the personality recedes into the background, jossa vakaasti ja sinnikkäästi sisäinen subjektiivinen ihminen tulee ulkoisesti manifestoituneeseen ilmennykseen ja persoonallisuus häipyy taustalle. Let us think about
contemplate the cross. Pohdiskelemme nyt ristiä, kruksia. The crisis of the burning ground which is brought about through the activity of Uranus. Palavan maan kriisi, joka tapahtuu Uranuksen aktiivisuuden takia. This is entered through the free choice of the initiate who makes his choice in Libra. Tähän vihitty astuu vapaasta valinnastaan. Hän tekee valinnan vaessa. The point of balance where usually the moment for the reversal of the wheel takes place. Tasapainopisteessä, jossa tavallisesti tapahtuu pyörän kääntyminen. There the man has to decide whether to proceed as usual and according to custom. Siinä ihmisen on päätettävä, jatkaako kuten aiemmin ja tavan mukaan, or reversing the wheel, to pass through the burning ground,
to liberation, vai kääntäen pyörän kulkee läpi palavan maan vapautukseen. Behind the second decanate we find lupus the wolf. Toisen dekanaatin takaa me löydämme lupuksen, suden. It has many symbolism in it. Sillä on monenlaista symboliikkaa. In ancient times or in earlier Christianity, the wolf was also the symbol of the Christ. Alkukristillisyydessä susi oli myös Kristuksen symboli. Here we have this energy working through sacrifice and service. Ja tässä me näemme uhrautumisen ja palvelun energian, joka työstyy. Uranus embodies the energy of the seventh ray, and its work is analogous to that of Mercury. Uranus ilmentää seitsemännen säteen energiaa, ja sen työ on analoginen Merkuriuksen kanssa. For the seventh ray is the ray which relates spirit and matter, sillä seitsemäs säde on säde, joka liittyy henkeen ja aineeseen, and brings together electric fire and fire by friction, thus producing manifestation. Ja näin liittää yhteen sähköisen tulen ja kitkatulen, siten saaden aikaan manifestoitumisen. Uranus leads the soul to the burning ground during the final stages of the path. Uranus jatkaa sielun palavalle maalle polun viimeisen vaiheen aikana. When the fire of Aries, which is the opposite sign to Libra, and the fires engendered through the potency of Uranus produce the flaming heat of the final burning ground. Kun oinaan tuli ja Uranuksen voiman synnyttämät tulet saavat aikaan viimeisen palavan maan hehkuvan kuumuuden. Through this burning ground the initiate has finally to pass. Tämän palavan maan läpi vihityn on lopulta kuljettava. Uranus rules the occult way and is, in an esoteric sense, connected with the Hierophant of the mysteries of initiation. Uranus hallitsee okkultista tietä ja on esoteerisessa mielessä liittyneenä vihkymysmysteerien hierofanttiin. Contemplate the lupus, the wolf. Pohdiskele lupusta, sutta.
Behind the third decade we find the crown, Corona Borealis. Kolmannen dekanaatin takaa löydämme kruunun Corona Borealiksen. Let us just think about a type of workers which are going to be those who are on the path of earth service. Pohdiskelkaamme nyt niitä työntekijöitä, jotka ovat maan palveluksen polulla. These adepts who stay upon this path are distinguished by a dual attribute. Nämä adeptit, jotka pysyvät tällä polulla, voidaan erottaa kaksinaisesta ominaisuudesta. Which is their currency of attainment along this line of spiritual endeavor, joka on heidän takunsa saavuttaa tällä linjalla henkinen pyrkimyksensä. They are animated by wise compassion. Heitä elähdyttää viisaus, myötätunto. These words should be carefully studied, for they hold the clue to the nature of this first path. Näitä sanoja pitäisi tarkasti tutkia, sillä ne sisältävät vihjeen tämän ensimmäisen polun luonteesta. The adepts who chooses this path are called esoterically the beneficent dragons. Näitä adepteja, jotka valitsivat tämän polun, nimitetään esoteerisesti hyvää tekeviksi lohikäärmeiksi. And the energy with which they work and the stream of living force upon which they are found emanates from the constellation of the dragon. Ja energia, jolla he työskentelevät, ja elinvoiman virta, josta heidät löytää, saa alkunsa lohikäärmeen konstellaatiosta. Working through the zodiacal sign Libra, työskennellen zodiakin vaakamerkin kautta.
This special spiritual energy produces in all those groups which come under its direct influence a profound faculty of identification. Tämä erityinen henkinen energia saa aikaan kaikissa niissä ryhmissä, jotka tulevat sen suoran vaikutuksen alaiseksi, syvällisen identifioimisen kyvyn. This identification does not concern the form nor the soul, but only the spiritual point of positive life, which in the human unit we call the jewel in the lotus. Tämä identifioimisen ei koske muotoa eikä sielua, vaan ainoastaan positiivisen elämän henkistä pistettä, jota ihmisyksilössä nimitämme jalokiveksi lootuksessa. The symbol for this group is a green dragon issuing from the center of a blazing sun. Ja symboli tälle ryhmälle on vihreä lohikäärme, joka tulee esiin loistavan auringon keskuksesta. This great idea of crowning, tämä suuri ajatus, jossa puhumme kruunaamisesta, we find in the life of Mary, me löydämme Marian elämästä. So the beneficent dragons are distinguished by their luminosity. Hyvää tekevät lohikäärmeet erottaa heidät valovoimastaan. And it is this basic quality which lies behind the injunction given by all spiritual teachers to their pupils in the world. Words, let your light shine forth. Ja tämä perusominaisuus on kaikkien niiden ohjeiden takana, jota henkiset opettajat antavat oppilailleen sanoilla, loistakoon valosi. One day, all of us, we are in the point of crowning. Jonakin päivänä jossakin tulevaisuudessa me kaikki seisomme kruunattavana. So let us contemplate the energy of the crown, corona borealis. Pohdiskelkaamme nyt corona borealiksen kruunun energioita. I'm a point of light within a greater light. I am a strand of loving energy within the stream of love divine.
I am a point of sacrificial fire, focused within the fiery will of God, and thus I stand. I am a way by which men may achieve. I am a source of strength, enabling them to stand. I am a beam of light, shining upon their way, and thus I stand. And standing thus revolve, and tread this way the ways of men, and know the ways of God, and thus I stand. Silence, hiljaisuus.
Happy full moon moment in Libra. Oikein hyvää tähdenkuun hetkeä Vaasa. And let us celebrate the idea of the heavenly marriage. Ja me juhlistamme tuota taivaallisen avioliiton ideaa. But then we will think also some other aspect. Me ajattelemme myös seuraavaa aspektia. In cardinal signs, we always are related deeply to distinguished new stations of Christ's life. Kardinaalimerkeissä me olemme aina liittyneenä Kristuselämän erotettaviin vaiheisiin. Where a change is possible, siellä missä muutos on mahdollista. Consciousness can make a needed leap to the next step. Tietoisuus voi tehdä tarvittavan hyppäyksen seuraavaan askeleeseen. In Libra, it is a choice of new impulse. Vaassa se on uuden impulssin valinnan mahdollisuus. Have we really again choose, renew our choice? Have we really make a difference energetically in the aura of humanity? Olemmeko me tehneet nyt todella muutoksen ja ihmiskunnan aurassa saaneet aikaan muutoksen ilmapiirin? So now we have that possibility as a group to have an impact on human affairs. Meillä ryhmänä on mahdollisuus saattaa aikaan jotakin ihmiskunnassa. In Capricorn, we will reach the living Christ. Kaudissa me saavutamme elävän Kristuksen, the Prince of Peace, rauhan hengen taikka rauhan prinssin. Let us all think about the Prince of Peace and what he is and the Spirit is doing to humanity and in these times of turmoils. As a group, let us breathe forth the energies of Prince of Peace. Ryhmänä hengittäkäämme rauhan ruhtinan energioita ja saattakaamme aikaan se, mitä on Kristuksen mielessä. May the peace and the blessings of the Holy Ones pour forth over the worlds, rest upon the United Nations
on the work and the workers, protecting, purifying, energizing and strengthening. There is a peace which passes understanding. It abides in the hearts of those who live in the eternal. There is a power that maketh all things new. It lives and moves in those who know the Self as one. May the rhythm of that peace vibrate within the United Nations and in the heart of every worker. May the rhythm of that creative power resound within the United Nations and in the lives of all who serve there, awakening, transmuting, and giving birth to that which ought to be. May the chalice we are building become a focal point for the descent of spiritual force, which filling it and overflowing to the world, draws towards itself all those whose work lies here. May the consciousness of the group become ever more at one. The many lights, one light in the light of the Self. May the aspiration and the dedication of the group burn as a clear flame in the service of the holy ones. May the love and the light and the one life pour through the United Nations, cleansing it from all evil and attracting all good. And let us become an open channel for the blessing energies. Tulkaamme avoimeksi kanavaksi siunaaville energioille. And may your blessings pour through the group and to the places where we find the need. Ja tulkaa siunaus vuodattukoon läpi ryhmän ja kohdistukoon se kaikkialle sinne, missä on tarvetta.
the Great Invocation.
So, dearest friends, thank you very much. Rakkaat ystävät, kiitos jälleen sydämemme pohjasta. We wish you beautiful full moon time, the sacred time. We are going to have tomorrow at 7 p.m. GMT, the sacred pentagram full moon approach. Ja huomenna kello 20 meillä on tuo pyhän pentagrammin täydenkuun lähestyminen, ne 2 viimeistä päivää. And then on Tuesday as well. So now we will just wish you beautiful good night from Europe. This is midnight for us. Toivotamme oikein hyvää yötä kaikille teille. But after this few, we have one piece, and then we have also time for you if you want to still contemplate and ponder on, because this Libra moment is so crucial for all of us to really make a good choice and make them real. Me jatkamme tuosta mietiskelyä vielä, jos haluatte. Meillä on varattu vähän musiikkia. Tämä on teidän omakohtainen sitten mietiskelynne, koska tämä vaan hetki on niin todella tärkeä meille, että me osaamme valita oikein. And let us keep our flag high and fulfill our task. Pitäkäämme lippua korkealle ja täyttäkäämme meidän tehtävämme. And also we want to remind you that this year is the year of the New Group of World Servers Festival, which is going to be on December. Ja muistutamme teitä, että tämä on uuden maailmanpalvelijoiden juhlavuosi. This celebration week is going to be taken from the Capricorn solstice and 1 week ahead. Ja tuo hetki alkaa sitten auringon taikka talvipäivän seisauksesta viikko eteenpäin. We are having here in Finland something during this 1 week, so if you are interested to participate with us, so let us know. Ja kaikki te, jotka olette kiinnostuneita viettämään tätä juhlaa kanssamme, niin ottakaa yhteyttä. But now we will let you continue your meditation, mutta nyt annamme teidän jatkaa mietiskelyänne. Lots of love from me and Michael. Paljon rakkautta kaikille Michaelilta ja minulta. And good night. And namaste. Ja namaste, hyvää yötä.